Jos suoraan aloitellaan, niin vaikka ensimmäinen suora kysymys Kärnälle. Olet Helsingissä ehdolla, niin saako Paavo Väyrynen olla ehdolla Lapissa? No, lähdin Helsinkiin ehdolle sen takia, että kieltäydyn olemasta Väyrysen kanssa samalla listalla ääniä keräämästä ja olin jo valmistautunut siihen, että tulen lepäämään näiden vaalien ylitse ja mahdollisesti eurovaaleihin sitten, mutta niin kovasti tuntuivat Helsingissä haluavan minut ehdolla ja tilausta on ajatuksille tässäkin kaupungissa, niin kyllä lähdin sitten pyydettynä tänne. Okei, mutta olen muutamia teemoja ajatellut tähän, mitä Suomessa saa puhua ja tehdä. Toki laki kertoo sen, että mitä saa sanoa ja tehdä. Jos niihin emme puutu, niin jos lähdetään Suomesta ja suomalaisuudesta, kuka on ja voi olla suomalainen? Jos aloittaa siitä Veronika. No, me tiedetään, että suomalaisen ehdot ja on aika tiukat, että kuka hyväksytään suomalaiseksi. Ja edelleen edellytetään monesti, että pitää suomen kieltä osata lähes täydellisesti. Ja vaikka suomen kieltä osaisi täydellisestikin, sekään ei välttämättä vielä riitä, vaan monella maahanmuuttajataustaisella on kokemus siitä, että he on aina ja ikuisesti toisen luokan kansalaisia. Että on tärkeää muistaa, että siihen omaan suomalaisuuteen ei välttämättä vaikuta se, kuinka paljon itse haluaisi olla suomalainen vai miten tämä yhteiskunta vastaanottaa ihmiset. Mä tulkitsin sun kysymyksen niin, että kyse ei ole siitä, kuka on juridisesti suomalainen, vaan kyse on siitä, millä tavalla me arvioimme, että kuka on ikään kuin kelpo hyväksyttäväksi suomalaiseen yhteiskuntaan suomalaisena. Ja tämä keskustelu on mun mielestä eskaloitunut viime päivinä aivan erityisesti. Puhutaan paljon sellaisista ilmiöistä, joiden kautta vaikkapa lapset ja nuoret, jotka ovat syntyneet tänne Suomeen, mutta saattavat olla etniseltä taustaltaan jotain muuta kuin monen polven suomalaisia. Millä tavalla he kokevat oikeutuksen olla osana suomalaista yhteiskuntaa. Ja tätä keskustelua meidän pitäisi käydä nimenomaan näiden lasten näkökulmasta. Millä tavalla me arvioimme heitä, jos puhutaan vaikkapa vieraslajeista tai haittamaahanmuutosta, vaikkapa jonkun koulun paneelissa. Mä olin äskettäin tämmöisessä tilaisuudessa, perussuomalaisten edustaja alkoi puhumaan haittamaahanmuutosta, kun puolet yleisöstä oli maahanmuuttajataustaisia lapsia, jotka todennäköisesti toisen tai kolmannen polven, mutta heidän etninen taustansa, he kantavat sitä, koska ovat syntyneet siihen kehoon. Ja mun mielestä on vaarallista tämän yhteiskunnan ilmapiirin näkökulmasta alkaa syrjäyttämään ihmisiä heidän etnisen taustansa, seksuaalisen suuntautumisensa tai minkään muun sellaisen määritelmän mukaan, joka minun mielestä ei liity ihmisyyteen millään tavalla. Meillä varmasti jokaisella ihmisellä on erilainen intuitiivinen käsitys siitä, että kuka on tarkasti suomalainen. Näin lainsääntäjän näkökulmasta se ei mun mielestä ole hirveän mielekästä. Mä itse ajattelen sillä tavalla, että meillä on Suomen kansalaisia ja sitten ei ole Suomen kansalaisia. Ja näitä kansalaisuuskriteereitä, niin niitä pitäisi tiukentaa. Eli tällä hetkellä kansalaisuuden saa kovinkin helposti. Mulla kumppani justiinsa oli YKI-testin, kävi läpi. Tämä on tämä kielitesti, mikä vaaditaan yhtenä osana, että voi saada kansalaisuuden. Ja sen jälkeen hän pian pääsee hakemaan sitä kansalaisuutta. Ja voin mä kutsua häntä sen jälkeen, kun on Suomen kansalainen, että hän on myöskin suomalainen. Mutta kyllä mä tekin ajattelen niin, että ei se hänen mosambikilaisuutensa siitä minnekään häviää, että hän on samaan aikaan sitä. Tämä, että kuka nyt on niin kuin täydellisesti suomalainen, niin se ei vaan mun mielestä ole niin kuin lainsäätäjän näkökulmasta edes mielekäs kysymys. Joo, on hyvä huomata, että jokainen etnisiteetti on tietyllä tapaa konstruktio ja suomalaisuuskin on muutama 100 vuotta vanha konstruktio. Ja itse aina pohdin, että silloin kun isän suku tuolla pohjoisessa asui vielä maakuopissa, niin äidin suku sitten täällä Helsingissä syötiin marmorisaleissa niin hopea-aterimilla ruokaa. Ja silloin, jos olisi väitetty 1800-luvun alkupuolella, että olette kaikki suomalaisia, niin olisi varmaan naurettu siinä vaiheessa. Mun mielestä asia typistyy siihen, että jokainen sellainen voi olla suomalainen, joka sitoutuu tässä yhteiskunnassa elämään meidän yhteisesti sovittujen pelisääntöjen mukaisesti ja täyttää sitten meidän lainsäätäjien asettamat kansalaisuuskriteerit. Ja kielitaitoa, sitä kyllä painottaisin osana suomalaisuutta, että kieli on aina ajattelutapa ja osa etnisiteettiä, että suomea tai ruotsia pitäisi osata. Tuossa Maria sanoi olleensa koulun tilaisuudessa, jossa puhuttiin haittamaahanmuutosta. Voiko esimerkiksi käyttää sanaa haittamaahanmuutto?
No kyllä semmoista termiä voi käyttää sen takia, että Suomeen kohdistuu myöskin haitallista maahanmuuttoa. Vaikka varmasti suurin osa tässä maassa olevista maahanmuuttajista on ihan kunnollisia ihmisiä, niin valitettavasti meidän pitää tunnustaa se tosiasia, että tänne tulee myöskin elintason perässä ihmisiä, jotka on valmiita panostamaan tähän yhteiskuntaan, ja sen lisäksi ihmisiä, jotka haluaakin itse asiassa vaalia pelkästään sitä omaa kulttuuria ja arvoja myöten. Ja silloin, jos ne arvot poikkeaa hyvin voimakkaasti siitä, että mitä me ajatellaan vaikkapa naisten oikeuksista tai homoista tai niin edelleen, niin näistä ihmistä saattaa tulla ja koitua jopa vaaraa suomalaisille. Ja siksi mun mielestä, vaikka se on ikävä termi, niin on perusteltua monissa yhteyksissä myöskin puhua asioista oikeilla nimillä. Ja meillä on myöskin haitallista maahanmuuttoa, mikä kohdistuu Suomeen. Mutta tärkeää on sanoa, että varmasti suurin osa ihmisistä, jotka tänne on tulleet, niin on ihan kunnollisia maahanmuuttajia. Kaikki on samanlaisia. Sanoillahan on ihan valtava voima. Sana haitta yhdistettynä maahanmuuttoon. Pohdin meidän Suomi-kuvaa. Äskettäin meidät valittiin jälleen kerran maailman onnellisimmaksi kansaksi. Niin miten sopii tähän se, että meillä ikään kuin työnnetään syrjään tai pois suljetaan yhteiskunnasta tasavertaisina kansalaisina sellaisia, jotka ovat tulleet tänne jostain muualta? Ja missä se raja oikeastaan menee? On eri asia. Rikollisuus on tietenkin täysin tuomittavaa. Kuka tahansa, joka syyllistyy rikoksiin, minun mielestä heitä pitää kohdella yhdenvertaisesti ja Suomen rikoslainsäädännön mukaan. Ja mielellään myöskin niin, että jos täällä on tullut jostain muualta, ei ole Suomen kansalaisuutta, niin pitäisi olla oikeus myöskin poistaa maasta. Tätä mieltä olen. Mutta siinä vaiheessa, jos me aletaan laajasti arvioimaan meidän niin kuin hyvin erilaisia maahanmuuttajataustaisia ihmisiä ja leimataan, että kadulla kävelee joku haittamaahanmuuttaja, niin tämä leimaa kyllä myöskin sellaisia ihmisryhmiä, ja etenkin olen huolissaan lapsista ja nuorista, minkälaisessa Suomessa he kasvavat, jos he joutuvat kuulemaan jatkuvasti näitä termejä. Mä ajattelen, että poliitikoilla pitäisi olla erityinen vastuu siitä, minkälaisia termejä ja käsitteitä me käytetään ja millä tavalla me puhutaan ihmisistä, nimenomaan niin kuin Maria sanoi, lapsista ja nuorista. Me tiedetään tutkimuksista, että ne käsitteet, mitä mediassa esimerkiksi käytetään, niin ne muuttuu konkretiaksi lasten ja nuorten arjessa, ja se arjen rasismi saa voimansa nimenomaan tämmöisistä ongelmallisista käsitteistä. Haittamaahanmuutto ehdottomasti terminä on sellainen, joka niin kuin sisältää ajatuksen siitä, että meillä on ihmisiä, jotka on haitallisia, ja kun Sebastian Tynkkynen tässä niin kuin luetteli näitä kriteereitä, joiden pitäisi täyttyä, jotta ihminen olisi kelvollinen, ja hän vaati tässä niin kuin muun muassa sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen oikeuksien kunnioittamista, niin hivenen ristiriitaista on, että samassa hänen oma puolueensa nimenomaan tekee kaikkensa jarruttakseen näitä oikeuksia ja niiden edistämistä Suomessa. On ehdottomasti niin, että meidän täytyy kyetä tässä yhteiskunnassa keskustelemaan maahanmuuton ongelmista. Sitä on voitava kritisoida perustellusti, koska muussa tapauksessa me ei kyetä ratkaisemaan niitä ongelmia. Mutta tällainen termi haittamaahanmuutto ja haittamaahanmuutto, niin kyllä se hyvin äkkiä tuolla katukielessä muuttuu sitten, ja juuri lasten keskuudessa siihen, että osoitetaan vaikka sormella, että sinä olet haittamaahanmuuttaja. Että niin kuin asiallinen perusteltu kritiikki, maahanmuuton kritiikki ja ongelmista puhuminen, niin se on paikallaan, mutta kyllä meillä on se niin kuin iso sananvastuu tässä maassa. Tämä sananvapaus ja tämä niin kuin tavallaan hokema siitä, että mitään ei saa enää sanoa, niin sehän koskee nimenomaan sellaisia teemoja ja käsitteitä, joista keskustellaan kaikkein eniten. Eli tämä on niin kuin tavallaan mun mielestä aika paradoksaalista, että mitä oikeastaan vaaditaan, kun vaaditaan, että asioista pitää saada puhua niiden oikeilla nimillä ja käsitteillä. Jos katsoo eduskunnan täysistuntokeskusteluja, niin mistään muustahan siellä ei välillä edes puhutakaan. Tynkkynen, Kärnä. Jo tuossa aikaisemmin, kun toimittaja Mika kertoi, että ketä tänne paneeli on tulossa, niin kysyi häneltä, että meinasitko ydinpommin räjäyttää, kun tämmöisen koktailin rakensit, ja niinhän tässä on nyt käymässä, että keskustelu kuumenee. Mutta liian pitkään me ollaan oltu puhumatta ongelmista niiden oikeilla nimillä. Ja Ruotsissa esimerkiksi se yhteiskunta on romahtamassa turvallisuuden osalta, myöskin talouden osalta. Ja sen takia meidän pitää puhua näistä myöskin oikeilla termeillä. Sitten mitä tulee taas siihen näihin olokiukkoperusteluihin, mitä tässä esitettiin, että ei meidän pitäisi mennä kadulla ja sanoa toisia haittamaahanmuuttajiksi. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Emme voi tietää, ketä nämä ihmiset on. Ei meillä ole mitään oikeutta tehdä semmoista.
Jos mä vaikka esimerkiksi politiikassa puhun rikollista ja rikollisuudesta kovaan sävyyn, niin nyt kun kävin Riihimäen vankilassa vierailemassa ja jututin niitä vankia, kun kaikki ihmiset kohdataan ihmisinä siinä tilanteessa, emme silloin voi toiselle alkaa tolleen noin, mutta politiikassa pitää puhua tilastoista, faktoista ja ongelmista niiden oikeaan sävyyn. Mutta sitten mitä tulee tämmöisiin henkilökohtaisiin suhteisiin ja kadulla törmäämisiin, niin ei tietenkään kukaan mene sanomaan, että no sinä kuulut tähän ryhmään, koska me ei voi sitä tietää. Ja sitten vielä pakko puuttua tähän Veronikan kommenttiin. Siis se, että nyt voiko vaikkapa juridista sukupuolta vaihtaa nyt kerran kuukaudessa vai vuoden välein. Tämä on pieni keskustelu seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksien osalta verrattuna siihen, että te olette olleet ajamassa vasemmisto ja muut puolueet, myöskin kokoomus, niin Suomeen sellaista maahanmuuttoa ja varsinkin islamilaisperäistä, jolla on ihan oikeita turvallisuusvaikutuksia seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kohdistuviin ihmisiin, koska heitä ei yksinkertaisesti tämän uskonnon nimissä hyväksytä ja niin kuin Ylen tentissä ollaan kuultu, niin kuolemanrangaistus pitäisi kohdistua homoja kohtaan. Eli kyllä se nyt vaan on niin, että te olette olleet ajamassa meidän turvallisuutta alaspäin. Kiitos. Otetaan tästä vielä kärnä Mikko, Maria ja Veronika. Joo, onneksi täällä on rauhallisia keskustalaisia keskustelijoita, niin täällä ei mitkään pommit räjähtele tällä hetkellä, että kovaa retoriikkaa. Tosiaan toista vielä sen, että maahanmuuttoa pitää voida perustellusti kritisoida ja asiat tulee sanoa asiallisesti. Se on se tärkein juttu, että muuten me ei saada niitä ongelmia, joita kiistatta on, niin me ei saada niitä korjattua. Että muutenkin tämä keskustelun aihe on vähän mitä Suomessa saa sanoa. Ei meillä ole mitään ennakkosensuuria. Täällä saa sanoa ihan mitä haluaa, mutta sen sanomisen mukana tulee se sananvastuu sitten. Ja jos menet lakia rikkomaan siinä, niin sen jälkeen siitä tulee rapsut. Niin, kärjistysten kautta on joissain tapauksissa helppo saada itselleen huomiota. Ja politiikassa kärjistykset on ehkä juurikin sen vuoksi hyvinkin yleisiä. Mutta tuottaako ne aidosti hyvää yhteiskuntaa? Saadaanko kärjistysten kautta yhtenäisyyttä lisättyä tähän meidän suomalaiseen yhteiskuntaan? No ei saada. Ja jos ajatellaan millä tavalla Suomi on rakennettu, niin me ymmärrettiin sotien jälkeen, että meidän pitää tehdä tämä kaikki yhdessä. Ja ihan samalla tavalla nyt kun me eletään vaikeita aikoja, niin meidän pitää pystyä tekemään jälleen Suomi nousuun yhdessä. Ja mun mielestä se, että me joitain ihmisryhmiä lähdetään erittelemään ja leimataan lapsia ja nuoria. Sebastian, sä sanot, että sinun sanasi eivät kosketa näitä lapsia ja nuoria, mutta Sebastian, hyvä, ne koskettavat. Ne koskettavat syvästi. Ja jossain koululuokissa on paljon sellaisia nuoria, jotka ottavat sinun sanasi tosissaan. Ja sen jälkeen he kohdistavat ne sanat tovereihinsa, jotka ovat siellä samassa luokkayhteisössä. Ja pahimmassa tapauksessa syntyy valtavia vastakkainasetteluja, jotka voivat eskaloitua jopa väkivaltaan ja ovatkin eskaloituneet väkivaltaan. Ja tällaista Suomea minä en ainakaan halua ja sen takia sanoja pitää varoa. Pitää pyrkiä asettamaan sanansa niin, että niillä on hyvää vaikutus eikä negatiivinen vaikutus, niin kuin perussuomalaisten sanoilla aika usein. Maahanmuuttajanuoret nimenomaan ottaa tosissaan sen, mitä mä sanon, ja Maria, mä ymmärrän sen. Mä tulin äsken lukion paneelista, jossa 3 maahanmuuttajanuorta tuli ottamaan yhteiskuvaa, ja tämä on tätä jatkuvaa, että maahanmuuttajanuoret tulee mulle kertomaan, että kiitos, kun puhut näistä ongelmista, mitä meidän piirissä tapahtuu, niiden oikealla nimillä. Koska jos me annetaan tämän tilanteen jatkua, niin ketkä silloin on kaikista suurimpana kärsijänä? Maahanmuuttajat itse, koska mitä enemmän suomalaiset näkee, että nämä ongelmat tulee pintaan, niin totta kai asenteet kovenee. Ja siksi meidän pitää puuttua tiukasti niin maahanmuuttopolitiikkaan, rikospolitiikkaan, jotta me voidaan ratkaista näitä ongelmia. Ja sen jälkeen ei tule tätä asenteiden kovenemista. Mutta nämä maahanmuuttajanuoret itse tulee mulle kertomaan siitä, että kiitos, että puhuit näistä. Ja viimeksi tänään 3 maahanmuuttajanuorta. Otetaan vielä Veronikalle viimeinen puheenvuoro tästä. Niin, no mehän ei voida nyt todentaa sitä, että jos 3 maahanmuuttajataustasta nuorta on sulle tullut kiittämään, ja se ei kerro mitään siitä niin kuin kokonaisväestöstä ja vähemmistöistä. Ja
tosiasia on se, että niin kuin tutkimustenkin mukaan Suomi valitettavasti on Euroopan rasistisin maa ja arkipäivän rasismi on se tosiasia, johon lapset ja nuoret on pakotettuja tottumaan jokapäiväisessä arjessaan. Ja mun mielestä on niin kuin perin kummallista, että muut puolueet selviää kyllä erittäin hyvin kovastakin väittelystä rikkomatta lakia, mutta perussuomalaisilta se ei sitten onnistu niin kuin millään tavalla. Että kyllä siinä niin kuin on peiliin katsomisen paikka ja meillä jokaisella on vastuu niistä sanoista, koska nimenomaan niin kuin Maria sanoi, niin ne on totta lasten ja nuorten arjessa ja niillä nimenomaan saadaan voimaa siihen arkipäivän rasismiin. Jos vaihdetaan pikkusen aihetta, puhuttiin suomalaisuudesta, maahanmuutosta, isänmaallisuutta meillä kukin määrittelee sen itse, on ehkä vähän vasemmistolaista isänmaallisuutta ja oikeistolaista isänmaallisuutta, mutta nyt kun liitymme NATOon ja täällä on yksi NATOn vastustaja, Veronika, niin saako Suomessa vastustaa NATOa? Kyllä Suomessa saa suhtautua kriittisesti NATO-jäsenyyteen. Mun mielestä se on hieno esimerkki, mutta ehkä keskustelu ei ole ollut niin moniäänistä ja kriittistä kuin sen olisi pitänyt demokraattisessa yhteiskunnassa olla. Ja aikaisemmin on ollut mahdollista esimerkiksi kritisoida Turkkia niistä jatkuvista ihmisoikeusloukkauksista, jotka koskevat kurdien kohtelua sekä Turkissa että Pohjois-Syyriassa. Ja yhtäkkiä nämä aiheet ja teemat on jollain tavalla julkisessa keskustelussa vaienneet. Mun mielestä kiinnostavaa viime kevään keskustelussa oli se, että vaikka mun kanta oli suht selvillä, että suhtaudun kriittisesti NATO-jäsenyyteen, niin vasta sitten, kun eduskunnassa oli lähes selvää se, että vahva enemmistö tulee äänestämään NATO-jäsenyyden puolesta, niin sitten toimittajat otti minuun yhteyttä, että nyt voit tulla kertomaan niistä kriittisistä näkökulmista, että ikään kuin haluttiin varmistaa se selusta, että tämä varmasti menee läpi ja nyt voimme antaa sitten tämmöiselle vähän moniääniselle keskustelulle tilaa. Joo, NATO-äänestys 184 200 puolesta ja oliko teitä 6 siinä vastaan, 8 oli vastaan. Mun mielestä perustellusti kritiikkiä voi esittää ja olla eri mieltä. Arvostan Veronikaa siitä, että miten hän on lausunut. Sä oot ihan väärässä mun mielestä, mutta meidän demokratia kyllä kestää sen. Yksi toki äänestäjä meillä tuolla eduskunnassa, niin hän oli kyllä selkeä putinisti, että tämä Ano Turtiainen, mutta muuten katson, että kaikki, jotka vastaan äänestivät ja asian perustelivat, niin heillä oli siihen täysoikeus, eikä sen takia tulisi ketään ihmistä leimata. Ja nyt sitten, mikäli duunit yhdessä jatkuu, niin Veronikakin joutuu ottaa kantaa, että minkälainen NATO-maa Suomesta tulee ja mihin me asemoidutaan. Ja siitä on ihan samaa mieltä, että totta kai edelleen meidän täytyy demokratiaa, ihmisoikeuksia, tasa-arvoa, vapautta, oikeusvaltioperiaatetta, kaikkia näitä puolustaa myös NATO-maissa. Ja itse olen kyllä tuolla kurdien miekkareissa. Me oltiin viimeksi yhdessä siellä niin puhumassa, että ei tässä mikään keskustelu ole laantunut, eikä tässä nyt tarvitse mitään uussuomettumista tehdä, vaan meidän omilla arvoilla eteenpäin ja näitä puolustetaan. Mun mielestä isänmaallisuus täällä Suomessa se korostuu aina vaikeina aikoina. Ja kun tämä Ukrainan hirvittävä hyökkäys, Venäjän hirvittävä hyökkäys Ukrainaan tapahtui, niin Suomen kansassa tapahtuu aivan poikkeuksellinen tiivistyminen, joka oikeastaan kuvaa minun mielestä sitä, mitä isänmaallisuus meillä Suomessa on. Se tarkoittaa sitä, että me laitamme keskinäiset ristiriidat sivuun. Demokratiassa saa olla eri mieltä asioista, mutta silloin kun me ajamme Suomen etua, niin silloin me katsomme kirkkaasti, mikä on välttämätöntä ja teemme välttämättömyydestä hyveen. Ja niin on tapahtunut tällä hallituskaudella, ei ainoastaan tämän NATO-kysymyksen osalta, mutta myöskin koronatoimien osalta. Jopa oppositio on ollut tukemassa niitä massiivisia tukipaketteja, joilla Suomi on haluttu pitää pystyssä. Ja nyt tuntuu hieman oudolta, jossa hieman mennä aiheesta toiseen, niin kun on kritisoitu tätä velanottomäärää esimerkiksi, niin sitten jos katsoo opposition vaihtoehtobudjetteja, niin esimerkiksi perussuomalaiset ovat käytännössä laittamassa ihan yhtä paljon rahaa kuin tämä hallituskin näihin korjaaviin toimiin ja moneen muuhunkin, puhumattakaan kokoomuksesta. Joo, no tämä nyt on niin monen kertaa kumottu tämä viimeisin laiska väite. Perussuomalaiset on sen budjetin sisällä olleet valmiita siirtelemään rahoja niin, että suomalaisten ostovoima kasvaa, eli meidän budjetista olisi suomalaisille enemmän hyötyä. Mitä tähän alkuperäiseen aiheeseen tulee, niin NATO ei mun mielestä Suomessa ole semmoinen aihe, mistä ei saisi keskustella vapaasti.
Meiltä löytyy kyllä aiheita, esimerkiksi islam, maahanmuutto ja niin edelleen. Ne on sellaisia aiheita, että jos meet sanomaan sun mielipiteen suoraan ääneen tai jopa tuot kansalaisten viestejä esiin siitä, että mitä heille on tapahtunut, niin sen jälkeen voit joutua tuomiolle. Mä en ymmärrä tätä Mikko Kärnän argumenttia, kun hän sanoi, että kyllä täällä saa vapaasti sanoa, mutta sitten vaan vastaat sun seuraamukset. Tämä on samanlaista retoriikkaa kuin mitä käytetään esimerkiksi Venäjällä tai Iranissa, että voit kyllä vapaasti esimerkiksi arvostella vallanpitäjää, mutta kannat sitten seuraukset, mitä sen jälkeen tapahtuu. Mä oon tuonut tyttöihin kohdistuvia seksuaalirikoksia esiin tuolla Oulussa silloin, kun tämä 2018 uutisointi tuli, niin vuotta ennen jo. Ja sen perusteella niin sanottiin, että mun kuntavaalikampanja on rasistinen ja mä saan sitä tuomion. Myöskin terrorismiin mä ottanut kantaa tiukkaan ja siitäkin tuli sananvapaustuomio. Mä koen niin, että meillä on Suomessa aiheita tällä hetkellä, mistä ei voi vapaasti puhua. Mutta tähän alkuperäiseen aiheeseen vielä viimeinen sana on Naton vastustajalle Natosta. Niin, ehkä nämä eduskuntakeskustelut, jos niitä seurasitte, niin nehän oli aika yhdenmukaisia ja homogeenisia ne keskustelun sävyt siinä pitkien NATO-keskustelun aikana. Ja itse nostin esille näitä ihmisoikeuskysymyksiä ja ydinasejärjestelmää, sitä, että kuinka mahdollista on harjoittaa ydinaseriisuntaa osana NATOa. Ja mun mielestä aika merkille pantavaa oli se, että useat edustajat eri puolueista tuli kiittämään mua niiden puheenvuorojen jälkeen siitä, että kiitos, että puolustat demokratiaa, ihmisoikeuksia tinkimättömästi ja nostat näitä kriittisiä näkökulmia esille. Ja tietenkin se tuntuu hyvältä, kun kiitetään, mutta mietin, että mistä tämä kertoo, etteivät he itse nostaneet näitä aiheita omissa puheenvuoroissaan esille. Jos minä olisin Veronika, niin voisin tähän sanoa sellaisen argumentin, että mistä me voidaan tietää, että kuka kansanedustaja sinne on tullut kiittämään. Eli mä en tykkää sellaista retoriikasta, mitä viimeksi käytit. Ben Zyskowiczilla, hän oli. Joo, mä uskon sinua, mutta se pointti oli sun oma argumentointi. Jos mennään sitten vähän eettisempiin kysymyksiin, koronasta kaikki on varmaan väsynyt, silloin oli näitä rokotuksia ja muita, mutta jos kysytään tällä tavalla, että osa vanhemmista jättää lapsensa rokottamatta, saako niin tehdä? Mikko aloittaa. No nykyisellään niin saa tehdä, mutta mun mielestä se on edesvastuutonta, että sellainen vanhempi, joka ei rokota lastaan, niin musta tämä yksi hyvä kiertävä meemi tuolla netissä, mikä lähtiköhän koronakriisi aikaa, että kaikkia lapsia ei tarvitse rokottaa, ainoastaan siinä tapauksessa tarvitsee rokottaa, että jos heidät haluaa pitää. Se kiteyttää musta niin kuin tämän, että rokottaminen on tuonut ihan valtavasti hyvää tälle meidän yhteiskunnalle. Me on säästytty aivan valtavan paljolta ja mä toivoisin tiukempia toimia kyllä yhteiskunnalta siihen, että vanhemmat saataisiin rokottaa lapsensa. Australiassahan otettiin tällainen järjestelmä käyttöön, että sosiaalietuuksia leikattiin, mikäli lapsia et rokota ja lasten suojelemiseksi olisin valmis näin toimimaan. Mä en ehkä olisi valmis menemään näin rajun toimenpiteisiin, että pitää löytyä muita keinoja siihen, että me saadaan meidän rokotekattavuutta nostettua. Ja on vaikeaa poliitikkona ikään kuin ottaa yksilöllisiin ratkaisuihin kantaa, mutta tietenkin toivon, että kaikki noudattaa meidän rokotusohjelmaa ja rokotekattavuus on tae siitä, että suojellaan myös niitä lähimmäisiä ja heidän terveyttään. Mutta koronapandemian aikana oli todella huolestuttavaa tämän niin kuin tietoisen väärän tiedon levittäminen, mitä me myös kansanedustajina saatiin aivan valtavat määrät. Ja itseäni ainakin huoletti se, että miten monet lähti tähän niin kuin väärään tietoon ja sen masinointiin mukaan. Ja kyllä se on semmoinen asia, joka myös horjuttaa meidän demokraattista järjestelmää vakavalla tavalla. Veronika itse asiassa sanoi sen, mitä itsekin ajattelen. Se keskustelu, jota käytiin koronan ja rokotusten osalta, niin sehän eskaloitu ja tavallisen kansalaisen ei välttämättä ollut kauhean helppo saada sitten tietoa lukemalla vaikkapa iltapäivälehtiä tai selaamalla nettiä, koska siellä tuli hyvin ääripään mielipiteitä ja piti siis ehkä lukea sitten vähän laadukkaampia lehtiä, jotta sai niin kuin riittävästi niin kuin faktaan perustuvaa tietoa eikä mielipiteitä tästä asiasta. Ja minkään asian kohdalla, kun me puhutaan demokratiasta, niin esimerkiksi sananvapaus, joka liittyy Suomessa lehdistönvapaus, on erittäin laajaa, niin siihen liittyy myöskin lehdistön vastuu, että pystytään mahdollisimman hyvin seulomaan sellaiset väärät tiedot
jotka saattaa haitata tämän yhteiskunnan kehitystä. Ja tämäkin on semmoinen keskustelu, jota meillä pitäisi pystyä puhumaan, mikä on niin kuin lehdistön vapauden ja lehdistön vastuun raja, ettei se ole ainoastaan meihin poliitikkoihin liittyvä. Joo, siis mun mielestä se ongelma on juuri tämä, että tätä pseudotiedettä levitettiin ja levitetään ihan valtavasti tuolla internetissä ja siihen kukaan ei pääse käsiksi. Totta kai niin vapaa tiedonvälitys on tärkeää ja ihmisille pitää antaa kaikenlaisia mielipiteitä, mutta pitäisi voida selkeästi sanoa, että jos kyseessä on joku vääristelty tutkimus esimerkiksi, että tämä on yksinkertaisesti väärää informaatiota. No, jos samasta aihepiiristä vähän jatketaan, päihdeäitejä ei voi määrätä pakkohoitoon, niin saako Suomessa raskaana oleva nainen olla päihdyttävien aineiden ongelmakäyttäjä? Veronika. No jos me hoidettaisiin ekaksi näiden päihdeäitien palvelut kuntoon, tai jos me hoidettaisiin ylipäänsä meidän päihteiden käyttäjien palvelut kuntoon, jos me muutettaisiin vaikka meidän huumausainelainsäädäntöä sillä tavalla, että se ei rankaisisi ihmisiä siitä, että heillä on riippuvuuksia. Eli tämä meidän nykyinen järjestelmä ei kerta kaikkiaan toimi, ja jos sulla on päihdeongelma, niin sulla on ihan todella vaikea saada apua tällä hetkellä. Eli mä en usko siihen, että pakottamalla ketään hoitoon me ratkaistaan ongelmia, vaan kyllä sen motivaation pitää lähteä siitä ihmisestä itsestään. Ja päihdekysymykset olisi mun mielestä näissä vaaleissa ollut yksi tärkeimpiä teemoja. Hyvä, että se tulee tässä esille, mutta että me ollaan tällä hetkellä huumekuolemissa nuorten osalta Euroopan kärkitasoa. Tämä on niin kuin valtava kansallinen tragedia ja mä toivoisin, että puolueet sitoutuisivat siihen, että huumausainelainsäädäntö kerta kaikkiaan pitää muuttaa ja että me ei enää rangaistaisi ihmisiä huumeiden käytöstä. Joo, mä oon samaa mieltä, että parempaa päihdepolitiikkaa tarvitaan ja meidän täytyy sen osalta siirtyä siihen, että siirrytään minimoimaan haittoja kuin rankaisemaan. Et ehdottomasti samaa mieltä ja tämä vaatii kyllä ison keskustelun tässä maassa. Et itsekin olen muuttanut näistä käyttöhuoneista. Aluksi olin jyrkästi vastaan, mutta kun olen tutustunut kokemuksiin tuolta maailmalta, ei ne ole tuonut mukanaan mitään muuta kuin hyvää. Kannatan myös nykyään kannabiksen laillistamista. Mulla avasi silmät, kun maa- ja metsätalousvaliokunta kävi Kanadassa, jossa laillistaminen oli toteutettu, niin vaikutukset on ollut pelkästään positiivisia siihen yhteiskuntaan. Vapautettu resursseja kovien huumausaineiden torjuntaan ja saadaan valtiolle verotulot haittojen hoitoon. Että mä toivon, että mekin uskallettaisiin tehdä radikaaleja ratkaisuja. Tämä nimittäin on jossain vaiheessa EU:ssa kuitenkin edessä ja meidän kannattaisi kulkea tässä eturintamassa. Mitä äiteihin tulee, niin siinä on samaa mieltä, mitä Veronika tässä äsken sanoi. Mä en usko, että tämä pakottaminen tulisi johtamaan toivottuun lopputulokseen. Mutta jos saan vasta vielä tuohon kysymykseen, mihin äsken en saanut, eli rokotteisiin liittyen, niin on liian monta vuosikymmentä mennyt jo siitä, kun täällä on valtavasti ihmisiä kuollut, lapsia kuollut tosi vakaviin tauteihin. Ja sen takia nykyään on niin kuin liian helppo alkaa levittää sitä tietoa, että ei näitä nyt oikeasti tarvittaisi. Itse ainakin, niin jos saadaan kumppanin kanssa adoptoitua lapsia, niin totta kai tullaan rokottamaan meidän omat lapset. Ja mä uskon, että tämän vapaaehtoisuuden kautta, niin itse asiassa meidän rokotekattavuus pysyy niin kovalla tasolla, koska kaikki tietää, että on aina se niin kuin vapaus myöskin olla ottamatta, jos herää minkälaisia epäilyksiä. Tämä vapaaehtoisuus tuo sen, että meidän rokotekattavuus on niin älyttömän hyvä. Mitä tuli taas sitten esimerkiksi hoitajien näihin pakkorokotuksiin, siis se, että käytännössä tuut uudelleen sijoituksesta tai menettäneeksi työpaikan, niin sitä me ei kannatettu. Jokaisen pitää saada päättää omasta terveydestä ja meillä on muutenkin hoitajapula, niin me katsottiin niin perussuomalaisissa, että tämä ei ollut oikea ratkaisu. Jos sitten meillä on 10 minuuttia vielä aikaa, niin mennään nyt sitten tuohon Mikon lempiaiheeseen, että Mikko viime viikonloppuna tarjosi Helsingissä valkoposkihanhisoppaa. Ei ollut Mikon itse ampumaa, vaan oli Virosta ostettua, eikö niin? Ei ollut ostettua, vaan tukimies ampui Virosta ja lahjoitti kampanjaan, No niin. ei kaupallisessa tarkoituksessa Niin. käytettyä hanhea. Mikä on ihmisille helposti avautuva aihe ja kiinnostaa ihmisiä. Eli kysymys, saako valkoposkihanhia ampua?
jos Mikko aloittaa. Joo, ilman muuta niitä pitäisi voida ampua myös Suomessa ja on hullua, miten samassa EU:ssa oleva Viro on kyennyt järjestämään tämän suojametsästyksen tällä tavalla, että valkoposkihanhi on siellä laillinen riistalaji. Me nähdään Helsingissä tämän ilmiön vaikutukset, se nähdään myös maaseudulla, pelloilla. Se ei ole millään tavalla uhanalainen laji, se on elinvoimainen laji. Tämä on ihmisten kaupunki, hanhet on saatava täältä pois, puistoja pilaamasta, uimarantoja pilaamasta ja otettava kaupunkitila takaisin ihmisten haltuun. Ehdottomasti tulen tämän puolesta taistelemaan ja taistelen koko Helsingin puolesta, että hanhivapaa Helsinki, se on hyvä tavoite. No ei ole nyt vihreitä, että täällä ei ole nyt hanhen puolustajia, vai onko Veronika hanhen puolustaja? Mä en kyllä kannata hanhien ampumista ja tappamista. Et meidän pitää löytää muita keinoja sen hanhien niin kuin vahinkojen rajoittamiseksi. Ja kyllä tämän kaupungin pitää olla sekä ihmisiä, eläimiä että luontoa ja ympäristöä varten. Meidän ilmastonmuutos etenee ihan kamalaa vauhtia ja sen vauhti näkyy nimenomaan myös suurissa kaupungeissa. Et ei me voida ajatella niin, että me asetetaan niin kuin ihmiset kaiken edelle, vaan meidän pitää tehdä ilmaston näkökulmasta kestävää politiikkaa ja luonnon ja eläinten näkökulmasta kestävää politiikkaa. Et sinänsä nämä viimeaikaiset niin kuin eläinsuojeluun liittyvät kysymykset eduskunnassa on ollut aika surullista seurattavaa myös, että me puhutaan myös monesti, nyt ei puhuta valkoposkihanhista, mutta myös erittäin uhanalaisten eläinten kohdalla on erittäin kovaa retoriikkaa, että toivoisi, että se politiikka kääntyisi jossain vaiheessa. Mä olin perustuslakivaliokunnassa yksi niistä 3, jotka eivät olisi halunneet sallia uskontotaustaista rituaaliteurastusta Suomeen. Perustuslakivaliokunnan enemmistö kuitenkin päätti toisin. Mutta samaan aikaan, kun puhutaan vaikkapa valkoposkihanhista ja mistä tahansa sellaisesta eläinlajista, joka Suomen luonnossa lähtee lisääntymään niin, että siitä alkaa olla niin kuin poikkeuksellista haittaa ihmisille, niin kyllä meidän pitää pystyä myöskin ottaa sitä omaa elintilaamme takaisin. Ja mä oon huolissani siitä, että jos vaikkapa lapsi menee leikkimään ruohoalueelle, niin saako hän mahdollisesti sieltä jonkun taudin, jota kyseinen lintu on levittänyt, tai koirat, jotka juoksevat niityllä, saavatko he mahdollisesti sieltä jotain sairauksia. Ja kyllä meidän pitää silloin pystyä harventamaan näitä lajeja. Tapahtuu se sitten kuitenkin inhimillisesti katsoen tai eläimellisesti katsoen inhimillisesti niin, että eläin ei joudu kärsimään siitä, mutta olisin vähän samaa mieltä kuin Kärnä tässä, löysimme yhteisen asian. Nämäkö ne Lintilän viestit, Mikko, toimittajalle paljastit, kun tämä kysymys oli suoraan, ja myöskin toimittajan alustus kuin Mikko Kärnän omasta eduskuntavaalikampanjasta. Mutta ei siinä, olen samaa mieltä, eli totta kai pitää saada ampua. Ja kritiikkinä vihervasemmiston suuntaan, niin siellä on menty niin pitkälle, että puhutaan näistä laskeutumista ja ruokintapelloista näille valkoposkihanhille, niin eihän siinä oikeasti ole mitään järkeä. Tämmöisiä asioita ehdottaa ihmiset, jotka asuu isossa kaupungissa ja ei niin kuin ymmärrä näiden asioiden päälle. Mikolle vielä viimeinen sana. Joo, totean Veronikalle, että on se ihmeellistä, että puhut kauniisti luonnosta ja eläimistä, sitten katsoo, mitä tässä kaupungissa tapahtuu. Lähiluontoa nakerretaan koko ajan. Nyt ollaan Uutelassa kaventamassa retkeilyaluetta, Mannerheimin tieltä kaadetaan kaikki puut pois. Tämä on ihan uskomatonta hommaa, että puheet on tämmöisiä. Itämeren roskaaminen, saastuttaminen jatkuu, kipataan sitä puhdistamatonta lunta. Mä oon julistautunut tässä vaalikampanjasta, olen varmasti Helsingin vihreä ehdokas, aivan ehdottomasti, koska täällä ei kyllä tätä kaupungin nykyistä valtaa pitävää eliittiä, niin ei kyllä luontoasiat kiinnosta pätkääkään. No niin, sitten jos yhden kysymyksen kysyisin tällaisesta, mitä poliitikko saa tehdä tai ei. Moni nostaa tutkimuksia, jotain yksittäisiä tutkimuksia tikun nokkaan ja naureskelee, että tällaisille ei saa rahaa laittaa, tai sitten Yleisradio on eduskunnan omistama radio ja poliitikot puuttuu, että mitä ohjelmia Yleisradion pitäisi tehdä. Onko poliitikon tehtävä puuttua tutkimuksiin tai Yleisradio-ohjelmiin, jos aloitetaan tästä Marjasta? Joo, ei ole poliitikon tehtävä puuttua laisinkaan. Itse istun Yleisradion hallintoneuvostossa ja olen istunut siellä useampana kautena ja sen takia osaan ehkä myöskin tätä keskustelun sävyä arvioida vähän pidemmältä ajanjaksolta. Ja kyllä mä oon ihmetellyt, että viime aikoina
yhä useammin alkaa kuulua nimenomaan poliitikkojen puolelta sitä, että halutaan suitsia median vapautta ja antaa ohjeita. Vaikkapa Yleisradion hallintoneuvoston jäsenet ovat ottaneet asiakseen kritisoida ohjelmia. Ja mun mielestä sellainen ei kuulu suomalaisuuteen, sellainen ei kuulu Suomen sananvapauteen. Minun mielestä journalistien kuuluu tehdä työnsä vapaasti, vaikka olisi eri mieltä joistain asioista toimittajan kanssa, niin silti hänen pitää antaa tehdä se työnsä. Ja sitten on sama näiden meidän tutkijoiden, akateemisesti ansioituneiden ihmisten tuottamien tuotosten osalta, niin akateeminenkin vapaus meillä Suomessa on, ja heidän pitää saada tehdä työnsä rauhassa ilman, että heitä uhkaillaan tai asetetaan maalittamalla johonkin nurkkaan, ja tällä tavalla pelotellaan, että he eivät voisi ilmaista mielipiteitään tai tutkimustuloksiaan. Ja puhun siis mielipiteistä toimittajille ja tutkimustuloksia sitten meidän tutkijoille. Joo, ei missään nimessä poliitikon pidä puuttua median sisältöihin, minkälaisia ohjelmia tehdään ja mistä näkökulmasta, ja toimittajan pitää antaa tehdä työnsä rauhassa. Se on sivistysvaltion ja demokratian merkki, ja sama koskee tieteellistä tutkimusta, että nämä Suomen Akatemian rahoittamat tutkimushankkeet esimerkiksi käy läpi ihan valtavan tiukan arvioinnin ja seulan, ja ne voi olla, että ne muille ihmisille kuin tutkijoille voi näyttäytyä siltä, että onko tässä mitään järkeä, mutta siellä on nimenomaan ideana se, että se akateeminen yhteisö itse arvioi sen, mutta kyllä tämä on ihan oikea demokratian ongelma se, että meillä on yhä yleistynyt tämä tapa, että kyseenalaistetaan esimerkiksi Suomen Akatemian rahoituspäätöksiä, ja että myös nämä tutkimuslaitokset on joutunut niin kuin esimerkiksi tarkentamaan turvallisuusmääräyksiä sen takia, että he saa raivostuneita ihmisiä niskaansa. Et onhan tämä niin kuin todella huolestuttava kehitys. Joo, ei mulla ole hirveästi lisättävää, että kyllä tieteen ja median täytyy saada toimia vapaasti, se on ehdottoman tärkeää. Mutta totta kai Yleisradion osalta voidaan keskustella, että minkälaisia sisältöjä sen tulee tuottaa. Yleisradiolla on tärkeä yhteiskunnallinen tehtävä, erityisesti kriisiaikana me tarvitaan Yle, mutta sitten, että mitkä ne painotukset siinä, että minkälaista ohjelmistoa Yle tuottaa tai hankkii, niin kyllä se on mun mielestä semmoinen keskusteluaihe, että siitä voidaan aivan aidosti puhua ja keskustella. Ja pitäähän sillä hallintoneuvostollakin nyt olla hyvänen aika, siellä poliitikot istuu, niin jotakin valtaa siihen, että lopetetaan sitten. Pitääkö se lopettaa koko hallintoneuvosto, jos vaan menette sen mukaan, että mitä siellä ylenpomot sanoo, niin eihän se näinkään voi olla. Vahvassa oikeusvaltiossa kansalaiset, median toimittajat, poliitikot saa vapaasti kritisoida ja arvostella toisiaan ristiinsä, mutta uhkailla ei saa ketään, se on väärin. No, mitä tulee kaupalliseen mediaan, niin lainsäätäjien ei pitäisi alkaa rajoittaa kaupallisten medioiden toimintaa. Ihan vapaasti pystyy toimia, koska omillaan rahoillaan toimivat. Mutta sitten mitä tulee taas Yleisradioon, niin se on julkista veronmaksajien rahaa, ja se tarkoittaa sitä, että ainut, ketkä siitä voi päättää, on poliitikot, jotka kansa on valinnut. Ja näin se pitää ollakin. Se, että meillä tulee koko ajan enemmän tämmöistä virikkeellistä viihdettä Ylelle. Siellä on sinkkunaiset paljaana sarjoja, tai sitten, että maksetaan ulkomaisille tuottajille niiden tekemistä sarjoista sen sijaan, että maksetaan kotimaisille yhtä paljon. Niin nämä on semmoisia päätöksiä, mihin meidän pitää olla mahdollisuus puuttua. Ja se, että Ylen budjetti ei ole pelkästään 500 miljardia, vaan se on kohta yli 600 miljoonaa euroa joka vuosi. Ei ole mikään automaattinen luonnonvoima, että Ylen budjetin pitäisi saada olla noin massiivinen ja kasvaa koko ajan, koska se on sitten taas muista valtion ydintehtävistä poissa. Eli pitää saada puuttua, mutta se, että puuttumisen kynnys, vaikka mitä tulee Yleisradion journalistisiin sisältöihin, niin pitää olla todella niin kuin tiukka. Mutta arvostella saa aina. Meillä on 3 minuuttia aikaa, jotta kaikki ehtii vielä vastata, ja on tämmöinen henkilökohtainen kysymys kaikille, että mitä haluaisit tehdä, mutta et saa? Apua. Mitä haluaisit tehdä, mutta et saa? Meneekö sanattomaksi? No mä voin aloittaa. Mä haluaisin puhua vielä huomattavasti paljon suoremmin monesta yhteiskunnallisesta ongelmasta, mitkä liittyy islamiin erityisesti, koska tämä koskettaa mua henkilökohtaisesti oman seksuaalivähemmistötaustani vuoksi. Mutta mä en valitettavasti niin voi tehdä, koska tiedän, että sitä automaattituomio tulee, ja joudun aina kierrelle ja kaarelle joskus puhumaan näistä asioista. Nyt jo yli 10 000 euroa kohta on joutunut maksamaan siitä, että tuo näitä asioita esiin, ja tämä ärsyttää ihan älyttömän paljon. Politiikka voi olla kallista.
Veronika, Mikko ja Mari. No mä ehkä en koe tällä hetkellä, ei tule nyt mieleen, että mitä en saisi tehdä. Että onhan niin kuin kansanedustajilla ihan niin kuin mielettömän paljon mahdollisuuksia vaikuttaa eri asioihin. Mutta siitä olen huolissani, että meidän demokratia on polarisoitunut tosi vahvasti ja me nähdään jo se siinä, että ne ehdokkaat, jotka on hyvin resurssoituneet, jotka on korkeasti koulutettuja, heillä on parhaimmat mahdollisuudet läpimenoon. Me tiedetään, että ne ihmiset ei äänestä, joilla on hauras sosioekonominen tausta ja tämä on ihan oikeasti todella iso ongelma meidän demokratiassa. Ja se, että kaikki ihmiset ei saa ääntänsä kuuluviin tässä päätöksentekojärjestelmässä. Eli meidän pitää myös poliitikkoina ajatella niin, että meillä on tärkeä demokratiatehtävä. Meidän pitää rohkaista ihmisiä ottamaan osaa keskusteluun. Ja mä usein puolustan vihaistakin puhetta, erona siis vihapuheeseen. Mun mielestä on oikein, että eriarvoisuus voi satuttaa, se tuntuu todella kurjalta ja se on oikeutettua olla siitä vihainen. Et meidän pitäisi luoda enemmän tilaa myös vihaiselle puheelle meidän demokratiassa, mutta olen huolissani tästä kehityksestä. Eli Mikko, mitä haluaisit tehdä? Joo, palaan aiempaan aiheeseen, eli haluaisin ampua niitä valkoposkihanhia, mutta se ei toistaiseksi ole vielä mahdollista. Lisäksi haluaisin ostaa fretiin ja mennä Citikanin jahtiin, mutta vaimo ei ole siitä vielä innostunut. Ja Maria. No ehkä tähän loppuun voi sanoa näin, että mä olen tosi iloinen siitä, että olen syntynyt Suomessa, asun täällä Suomessa, koska tämä ei ole Venäjä, tämä ei ole sellainen maa, jossa ihmisen pitää varoa, mitä tekee tai varoa, mitä sanoo. Kun pysytään kohtuuttomuuden rajoissa, niin Suomi on tosi hyvä maa. Täällä saa tehdä, täällä saa olla, täällä saa elää, täällä saa nauttia, täällä saa rakastaa. Ja tämä on se Suomi, jossa haluan asua tulevaisuudessakin. Kiitoksia panelisteille. Meidän aika päättyy.